Joo, nyt alkoi tässä tää Väätsärin reissun ensimmäinen etappi menossa. Puolta päivin päästiin aloittamaan, kun rauhassa tultiin lähtöpaikalle ja mennään nyt tonne Jankkilan suuntaan Routasenkurua päin. Tässä on joku 13-15 kilsaa matkaa yhteensä tänään ja keli on aika lämmin, vähän paarmeja, mutta ei muita ötököitä. Hiukan tässä semmoista alkukankeutta, että ei ihan niinku innosta kauheasti, mutta vanhat merkit pitää paikkansa, niin seuraavana päivänä tää varmaan piristyy ihan mukavasti. Pidettiin tuossa reilu parikymmentä minuutin tauko ja tämä menohan piristyi ihan mukavasti. Mietittiin kyllä sitä, että ei välttämättä edes aiota sinne Routasenkurulle asti tänään, kun lähdettiin vasta iltapäivän puolella liikkeelle, niin tuossa edessäpäin on ehkä yksi kiva järven paikka, jos siinä on hyvää leirimestaa, niin lyö siihen telttaan näin niin ihan aikaisin. Ajois nukkumaan ja aamulla sitten viileämmässä kelissä liikkeelle, niin on vähän mukavampi kulkea. Nyt on varmaan jossain arvataan, että 25 astetta lämmintä, niin on vähän silleen hiukan kuuma. Maasto muuttuu tässä paremmaksi, ei ole enää ihan niin pomputtavaa kuin tämmönen kiva kallio. Komia on sää, lämmintä. Aurinko paistaa, ei pilviä paljon näy. Joo, nyt on eka puolikkainen päivä tässä Väätsärissä takana. Me tultiin ehkä joku vajaa 10 kilsaa. Ei päästy ihan tonne Routasenkurulle, mitä oltiin alun perin mietitty. Tuntui, että tässä oli ihan tarpeeksi tekemistä tässäkin, mihin päästiin. Paarmat ja helle vähän haittas, mutta löydettiin ihan kiva leiripaikka tommosen isohkon järven vierestä ja pistin tää sitten teltta pystyyn ja syötiin iltapala. Ja kun sanoo, että Väätsärissä on kiviä, niin kyllä niitä muutama tuossa matkalla nähtiin. Se oli varmaan kans mikä vähän hidasti tuota tahtia. Joo, paikkoja oli ihan hyvä. Siis polku oli selkeä suurimmaksi joskus katos, mutta välillä oli semmosia niin kuin ehkä hankalampia paikkoja kulkea. En sanoisi, että ne on niin hankalia kuin joskus Käsivarressa on tullut vastaan, mutta nämä niin kuin hidasti matkantekoa sen verran, että ehkä aikaa meni enemmän kuin oletti alun perin. Kyllä. Aika hellekelit on ollut, että ensimmäisenä kun leiripaikalle tultiin, niin uimaan kyllä hyppäsi kumpikin ukkeli, että se oli ihan virkistävä juttu ja sen jälkeen ruvettiin pistämään leiriä pystyyn sitten. Joo, toi Forekahan oli varmaan sanonut, että se oli 23 astetta, mutta tuntui kuumemmalta täällä niin kuin metsäsiimeksissä, kun ei tullut ihan hirveästi. Kyllä sisäinen lämpötila, mittari sanoi, että yli 25 meni ainakin, mutta en tiedä sitten. Tästä se reissu lähtee. Reissu lähtee. Ihan hyvä ilta saatiin tässä, että ei mitään suurempaa ongelmaa ollut. Ja huomenna vähän eteenpäin, että katsellaan sitten Routasenkurun suunnalla, mitä tulee. Musta tuntuu, että onko sekin Maria ajassa. Kyllä se niinku GPS tietää niinku paikan, niin se saattaa sitten. Koska mä katsoin aamulla mun mielestä puhelinta se oli 6, sitten hetken päästä se oli 7 ja illalla se näytti 2 aikaa. Että... No. Ei sillä väliä tunti sinne. Kello. Jotain sitä luokkaa. 3. päivä nyt elokuuta ja oltiin yötä tuon jonkun järven rannalla, missä oli ihan kivat kirkkaat vedet ja hyvä uimaranta.
Siinä oli joku veneellä puistelemassa monta tuntia illalla. Ja varmaan he jotain sieltä saivatkin. Me tuossa nyt syötiin vähän painavempia alkuilla evätä pois ja jatketaan nytten sitten tänä aamuna matkaa aamiaisen jälkeen tonne Routasenkurua kohti. Iltapäivällä pitäisi tulla tää ukkoskuuro ja huomenna on oikein kova sadepäivä, niin ajatus on, että jos tänään löytäisi semmoisen leiripaikan, missä ei välttämättä huomenna tarvitse siirtyä, kun sataa kovemmin. Ötökkätilanne on ihan miellyttävä. Täällä ei paljon hyttysiä ole näkynytkään. Muutama hassu paarma on pörrännyt. Että oikeinkin kiva senkin puolesta. Ei paljon tarvi hyttyshattuja käyttää. Tai ei kyllä ole tarvinnut käyttää ollenkaan. Aika kuivat on ollut reitit täällä tähän saakka. Nyt tulee pientä suopätkää. Toki on suokin aika kuiva tälleen elokuun aikana. Joo, nyt tos tukikeppi ihan hyödyllinen. Mulla nyt lenkkarit kastuu kuitenkin. Saavutaan Jankkilaan. Täällä on keskellä ei mitään tämmönen tila. Oliko tässä joku vuokratupakin lähellä? Tuolla siintää puiden välissä Vuontisjärvi. Oikein miellyttävää maastoa kulkea. Ohitettiin tuossa tuo Jankkilan vanha porotila. Tavattiin siinä vanhempi pariskunta, jotka siellä ovat ilmeisesti olleet useammankin päivän jo. Ja he vähän kertoivat seudusta. Ja kehuivat kovasti, että siinä Rovipään alla Iso- ja Pienen Rovijärven välissä olisi aika hienoja telttapaikkoja. Noita mekin oltiin vähän katettu kartalta, että todennäköisesti sinne suunnaan sitten joku päivä mennään. Nyt koitetaan etsiä vaan lähestöllä olevan Juonijärven ylityspaikkaa, että päästään sitten sinne Routasenkurun puolelle. Maastohan tässä kohin on ihan naurettavaa helppoa kulkea. Ei ole mitään ongelmaa nyt. Kometa Vuontisjärven rannat. Hiekkarantaa löytyy. Vähän on syvää. Se on aina vapauttava hetki, kun ensimmäisen kerran kastelee lenkkarit. Niin sen jälkeen ei tarvitse värittää enää, että kastuuko kenkä vai ei. Tässä toi viileä vesi vähän virkistikin varapaita.
Täällä ollaan Routasen kurulla. Pidettiin tässä Routasen kurun pohjoispään paikkeilla lounastaukoa juurikin hyvin ajoin ennen todennäköisiä sateita. Meillä on enää 5 kilsaa matkaa tonne niin kuin mihinkä tänään on aiottu, eli Routasen kurun loppupäähän. Mä luulen, että tuossa maastossa siinä nyt menee pari tuntia, huonossa kässä 3, riippuen, että alkaako sieltä hukkosmyrskyt tulemaan. Toistaiseksi ainakin keli on hyvä. On vähän kuuma, mutta muuten hyvä, ei mitään muuta valittamista. Paarmat välillä höpörrää tuossa, mutta muita ötököitä ei juuri ole ollut. Kelpaa kulkee. Vätsärissä sattuu ja tapahtuu. Tässä oltiin just dronea lennättämässä ja hiukan huonoa tuuria kävi, sehän jäi puuhun kiinni ja totta kai tonne Routasen kurun toiselle puolelle. Antti lähti nyt katsomaan, että saako se jostain puusta alas. Saatiin koordinaatit siitä kuitenkin, niin tiedetään missä kohti se on. Tuollahan se jo toisella puolella meneekin. No niin, tarinalle tuli hyvä päätös. Sieltä drone löytyi maasta puun juuresta. Ei onneksi jäänyt latvaan. Antti tulee vielä toiselle puolelle sitten. Onpahan mies käynyt Routasen kurun kummallakin puolella. No, se oli onnistunut pelastusoperaatio. Oli onneksi puussa eikä jyrkänteellä. Oli niin kuin nämä korkeimmat puut tuolla kallion päällä, mihin se nappasi. Voi tajunnut, että tässä on tietysti äkkijyrkkä seinä. Kyllä. Loppu hyvin kaikki. Oh. Hienoja maisemia. No tänään nyt aika pitkälti tavoitteeseen päästiin tai kohteeseen, mikä oli haluttu, eli Routasen kurun eteläpäähän. Matkaa tuli aika hyvä siivu. Paikoin oli ihan helppo kulkusta ja joskus vähän raskaampaa. Ehkä voisi sanoa, että kuitenkin mitä oli juttuja lueskellut tuosta, niin ehkä päästiin yllättävän helpolla Routasen kurusta. Että ei se nyt kyllä niin älyttömän kivikkoista maastoista kuitenkaan ehkä ollut. Joo, mäkin odotin jotain semmoista käsivarren rakkokivikkoa tai jotain muuta, että tossahan oli suurimmassa reissua niin hyvä polku, varmaan niin porot ja ihmiset sen pitäneet yllä, niin sitä oli aika helppo seurata. Se ihan siinä rotkon vieressä mennyt, että sitä välillä mentiin vähän kauemmaksi, mutta se oli niin kuin helppo kulkuda. Nyt on päivällinen syöty ja leiri pystytetty tähän. Joo, tässä nyt vielä jälkiruokakahvia juureen katellaan, kun tässä alkaa hiukan ripsimään taas. Tänään piti tulla aika kovia ukkoskuuroja ennusteen mukaan, mutta onneksi saatiin vaan ehkä tunnin ajan pikkusadetta. Ei siinä ollut mitään sinänsä ongelmaa kelien suhteen. Joo, kelit on ollut kyllä ihan hyvät täällä. Joo, tässä seuraavaksi varmaan huomenna oletettavasti on aika runsasta sadetta, niin katsotaan, että kun on väljempi hetki, niin ehkä lähdemme tuonne Rovijärven väliin etsimään seuraavaa leiripaikkaa. Sinne päin olisi tavoite mennä, katsotaan vaan säiden mukaan, että eipä tässä nyt silleen kiirettä ole. Joo, tässä on aika hyvä alku saatu, kun onko tämä toinen ilta vasta menossa ja ollaan niin kuin jo ajateltua reittiä jo varmaan 3/3 tultu, että ehtii sitten tekemään tommosia kevyitä leiripäiviä jatkossa. Niinpä.
kovin monta ihmistä ei ole tässä nyt vastaan tullut, että siellä Jankkilan tilalla oli joku porukka paikalla ja heitä ihan mukavasti jututettiin heitä ja saatiin vähän vinkkejä tästä tulevasta reitistä. Mutta sen jälkeen ei ole kyllä ketään nähty enää. Tuossa äsken kuultiin jotain huutoa kaukaa, mutta ei tiedetä ketä olivat ja missä olivat. Kuka sai sen ison kalan tuolla Niin. kauempana? Joo, aika rauhassa täällä kyllä saa olla, mikä oli vähän niin kuin odotettavissa. Tää on aika kuitenkin polutonta seutua, eikä tänne nyt varmaan ihan niin kuin hepposi eväin kukaan lähde. Kaakalla päiväkäyntiin. No niin, leiripaikka purettu ja tästä lähdetään pikkuhiljaa pientä Rovijärveä kohden. Matkaa pitäisi semmonen reipas 6 olla, että ei ole paljon tälle päivälle. Vähän kevyempi päivä. Tässä ollaan matkalla Rovijärvillä. Lähdettiin 9 maissa aamulla liikenteeseen. Tänään onkin vähän viileämpi päivä. Ihan tervetullutta, kun on pari päivää nyt ollut helteisemmät kelit, niin yöllä sateeli vettä vähän enemmän. Ja nyt on onneksi ihan kirkas puolipilvi, mutta lämpötila on laskenut, mukava kulkea. Hieman sateinen tämä aamu oli. Perjantai nyt on ja se suunta meillä on tuonne Rovipäähän edessä olevien pienen ja ison Rovijärven väliin. Sinne meille ei tänään nyt ihan hirveän pitkää matkaa, että joku ehkä 6 kilsaa, riippuen paljon tulee koukkua. Aamuyöstä hiukan satoi rankasti, mutta saatiin nyt kuitenkin teltta purettua ihan kuivan keliaikaa ja ei tarvinnut märkinä pakata mitään. Nyt on ihan kiva keli kulkea ja matka menee varmaan ihan joutuisasti, niin jää sitten iltapäiväaikaa joko pidellä sadetta tai sitten tutkia ympäristöä, kun leiri on pystyssä. Joo, ennuste piti sen verran paikkansa, että kyllä se sade nyt tuli päälle. Sortsit vaihtui nyt kuorihousuihin ja matka jatkuu samaa tahtiin. Sen verran sai signaalia tuossa yhden harjoitteen päällä, että tsekkas säät, niin ei pitäisi olla kuitenkaan kuin tämmönen joku tunnin rintama. Iltapäivään tulee uusi, ehkä illaksi sitten selkenee, niin voidaan sitten kuivatella kamoja ihan mukavasti varmaan siinä. Ja jos on hyvä ilta, aurinko selkeä, niin ehkä voisi käydä vielä se rovi päällä siinä samalla
iltana. En tiedä ollaanko me 2 yötä enää samassa paikassa, mutta jos huomenna on sadepäivä, niin sitten ollaan varmaan. Tää reitti on ollut tuolta Routasenkurun lopusta ihan kohtuullinen kulkea. On tää niinku vaikeampaa tähän mennessä ollut, tai tähän mennessä kuljetuista ollut. Täällä näitten pienelle Rovijärvelle johtavien lampien pohjoispuolella menee joku polkuura, jota on ihan ok kulkea. Mutta nyt varsinkin kun satamaa, niin pikkusen kosteita menoa. Saavumme kohti tätä pienen Rovijärven länsipäätä. Tässä on mennyt tällainen polkurantaa pitkin aika, sanoisinko, vaikeammasta päästä olevia polkuja. Tämmönen kivinen ja heittelee, mutta ehkä parempi kuin kulkea tuolla muualla, missä on yhtä kivistä, mutta ilman polkua. Joo, tuossa koitetaan katsoa sitten, että jos noissa järven välissä olevissa, mitkä kannakset ovatkaan, niin löytyisi telttapaikkaa. Näillä rannoilla on muuten aika heikosti mitä paikkaa, mihin teltan saisi. Ollaan täällä pienellä Rovijärvellä oltu 1 yö ja käydään vähän kokeilemassa, että tulisiko kalaa. Tuntuu kyllä, että on todella syvä kohta tässä. Tässä meillä leiri on ollut. Ei meinaa pohjaa löytyä kyllä. Käy kalojakaan kauheasti kyllä näkynyt, että yksi tommonen 35 senttinen tuossa lipu rantavedessä. Ei viehäät kiinnostanut. Jos ei kala löydy, niin syödään sitten hilloja. Harjushan se sieltä. Me nyt olemme tässä Rovijärven tai Rovijärvien välissä olevalla kannaksella. Siitä löytyy ihan ok telttapaikka, vähän kuluneen oloinen, mutta eipä täällä ihan hirveästi noita tasaisia länttejä tämän järven rannalla löydy, niin siihen asetuttiin. Me tässä pidettiin sadetta teltassa, syötiin ja otettiin päiväunet. Sen jälkeen sitten koitimme kalastella näitä lähijärviä muutaman tunnin ajan. Ei nyt oikein mitään ihmeitä osunut, pieniä taimen havaintoja. Aamulla edellisellä paikalla jokunen taimen iski siinä, mutta mitään muuta ei ole oikein näkynyt. Tässä varmaan me viivytään seuraavakin päivä, ellei mieli muutu tuossa illan aikana, ja käydään sitten ehkä tekee huomenna kupisto.
Lähdetään käymään pienellä kalareissulla tuossa läheisellä Hirvasjärvellä. 2 kilsaa sinne matkaan. Otetaan pikku reput ja virvelit mukaan ja lähdetään katsoa, että löytyisikö sieltä kalaa. Tehtiin lounas tuossa teltalla nyt ton aamukalastelun jälkeen ja lähdettiin sitten käymään tänne Hirvasjärvelle pienelle pistolle, kun sateessa tuli sen verran taukoa. Ja tänne nyt oli 2 kilsaa, ei ollut mikään hankala, kun ei ollut rinkkaa selässä ja koitetaan tässä nyt jonkun aikaa kalastaa. Sitten kun alkaa taas sataa, niin lähdetään takaisinpäin. Hyvä olisi, jos saisi vähän kaveria sille harjukselle, mikä tuli. Täällä ehkä voi olla rautua. Saatuhan sieltä. Hirvasjärven keikka nyt heitettiin, tai minä heitin, Petri ei vielä vähäksi pidemmäksi aikaa. Se oli ihan pitkä ja kelpo järvi. Lähin sieltä pois, etten joutunut sateen alle. Petri vähän enemmän houkutti jäädä, kun hän sai sieltä aika ison raudun ilmeisesti. Jäi sitten kokeilemaan, että tuleeko enemmän. Sen sitten varmaan kuulee, kun hän palaa, toivottavasti pian. Tiukkaa ulkona markka. Ulkona sataa vettä, niin tarkoittaa sitä, että lettuaika. Vähän tuli tumma painossa, mutta ei nyt. Hyvältä näyttää. Tästä on yhdet suolakalat. Joo. Siinä voi olla semmonen muutaman tunnin ikkuna, että ei kauheasti sada, mutta sit se illalla roppasee taas lisää.
muistikyveni mukaan täällä saa aika reippoa suolella. Joo, ja kyllä kevyt suola ei maistu miltään näissä olosuhteissa. Jaha, leiri purettu. Mihinkäs päin me sit lähdetään? Pois tästä maiseman vaihtoehtoja mitään korkeampaa, mutta todennäköisesti vaan muutama kilometri tuonne Äälisjärven suuntaan. Sieltä katsotaan joku semmonen idyllisempi leiripaikka, joka on näin kulunut. Joo, tässä oli vähän, varmaan muutkin käynyt. Oli vähän sen näköinen paikka. Katsotaan, jos sieltä löytyisi maisemallisestikin hienompia mestoja. Yritetään pieni Rovijärvi taaksepäin ja lähdetään käymään tuossa Äälisjärven suunnilla katselemassa minkälaisia maisemia siellä on. Nyt on sunnuntai-aamu ja lähdettiin tuolta Rovijärvien välistä liikkumaan kohti Äälisjärveä. Ei tule nyt kovin pitkää siirtymää, mutta pieni maiseman vaihdos vain tässä, kun ollaan parjoita ollut samassa paikassa sadetta pitämässä. Keli on aika mainio nyt, viileä, puolipilvinen, niin mukava kulkea ja tää maasto itse asiassa aika kivaa kävellä, kun pääsi tuolta järven rannasta pois. Etsitään oikein mukava leiripaikka ja sitten laitetaan lounasta. Iltapäivällä sitten ehkä ajatus olisi käydä ilman rinkkoja vähän pyörimässä sitä järven reunaa, niin näkee vähän ympäristöä ja se voi olla ihan mielenkiintoinen seutu näin niin kuin jo maisemiltaan. Nytten olemme täällä Äälisjärven pohjoisosissa. Tässä oli oikein idyllinen leirin paikka. Oikein niin kuin silmälepäs tässä maastossa olla. Ja jonkun verran ollaan pidetty tämmöistä pyykkikautta huoltopäivää noiden sateiden jälkeen. Eikä tässä sen ihmeempi ole ollut, kun käytännössä omia ja laitteiden akkuja latailtu. Sunnuntai tässä nyt on aika monta päivää jo menty täällä Vätsärissä ja aletaan miettimään jo vähän, että miten kotia päin päästään. Tässä nyt on meillä alustava suunnitelma on sellainen, että nyt tästä Äälisjärven pohjoispäästä lähdetään vähän niin kuin vanhoja jälkeä kohti tuonne Rovijärven suuntaan ja siitä sitten suunnataan käytännössä autoa kohti. Ihan nyt en muista tarkkaan, oliko sillä paikalla mitään nimeä, mutta reittinä siinä on tämmönen suunnilleen 20 kilometriä. Ajatuksena on ehkä, että jos mennään oikein rauhallisesti, niin pidetään vielä 2 yötä, mutta mikäli matka maistuu, niin sitten 1 yön taktiikalla. Tää Vätsäri on oikein miellyttävää seutua kulkea tätä, varsinkin tämä alue, missä ollaan tää Äälisjärven ympäristö. Niin ikään toi Routasenkurun tieno oli kans yllättävän helppoa ennakko-odotuksiin nähden. Siellä meni semmonen polku, mentiin sitä länsipuolta etelää kohti, jotta oli ihan ok kulkea. Lähtöpäivänä meidän rinkoissa ei ollut, oliko 16 ja 17 kiloa ne painot. Siinä oli vähän ensimmäiselle illalle semmoista raskaampakin ruokaa mukana.
Mutta kyllä se tämmöisessä Vätsärin maastossa oli ihan kiitollista, ettei nyt ihan hirveästi kiloja ollut selässä. Toki sen aina houkuttelisi, että vielähän jotain voisi keventää, mutta alkaa tämä olla ihan reipasta menoa. Ei pieni taiva. Joo, aika kova puhuri käynyt. Päästiin tänä aamuna ihan hyvissä jo liikkeelle tuolta Äälisjärven pohjoispäästä. Lähdettiin menemään tonne Rovipäätä kohti. Edetään sen verran mitä matka maistuu ja pidetään sitten kun reipas tauko, ellei jopa jäädä leiritymään. Keli on ihan kiva näin aamusella ja maasto on täällä puolella mukavaa kulkea. Eilen kävin siellä katsomassa vähän noita mikähän tämän Pikku-Äälisjärven kulmilla olevia ylempiä alueita. Siellä oli ihan hienoja seutuja. Harmi vaan, ettei aurinko näyttäytynyt, niin eikä tullut semmoista oikein komeata auringonlaskua. Kaiken kaikkiaan upeata maisemaa siellä. No, niitä on 3 ainakin. Täällä ollaan siirtymää tekemässä. Lähdettiin tommonen paikallinen permanentti Petäjältä. Aikamoinen tuulenpesä. Kuukkeli tuli tervehtimään meitä. Täällä ollaan Vainosjärvellä. On jännä muodostuma täällä keskellä järveä halkoo tämmönen kiviharju pitkälle tonne järvelle saakka. Se 1,5 kilometriä yli. Enpä oo tullut ennen nähtyä tämmöstä. Vainosjärve, hiekkaranta. Ihan komea paikka tääkin. Joo, tuossa on ihan mielenkiintoinen tommonen muodostelma. Niin kun kapea niemi menee tuonne järven suuntaan. Täytyy illalla käydä tuossa tekee joku kävely sinne ja tutkia vähän se paikka. Ehkä vähän kokeilla kalaa
onneakin, jos sitä vielä löytyisi. Jep. Joo, kaloja ihan hirveitä määriä tällä reissulla tullut, mutta monta erilaista toki. Harjusta ja rautuu saatiin syötäväksi asti, mutta ja sitten pari alamittataimenta, mutta ei ollut kovin paljon nyt kappalemäärällisesti niitä. Se on kyllä ihan totta. Jep. Maaston puolesta tämä Vätsäri on ollut ihan tosi kivaa, vaihtelevaa, on ollut monenlaista. Ja omasta mielestä keskimäärin ei ole ollut niin hankalaa, mitä olisin kuvitellut ennakkoon. Että on ollut välillä todella helppoja pätkiä, mutta sitten myös semmoista kivikkoa ja vähän pientä pikkumäkeä paikoitellen. Joo, ja aika vaihtelevia säitäkin on tarjoillut, että pääosin kyllä ihan mukavaa aurinkoista puolipilvistä ja muutama sadepäiväkin mahtui joukkoon, mutta ei onneksi koko päivää satanut. Ehkä sitä voisi sanoa, että kaikin puolin hyvät säät on ollut. Joo, tässä nyt alkaa tulla aika helteiset kelit seuraaville päiville, mutta onneksi me ollaan jo lähdössä pois niiden alta, että ei ole teltassa olemaan saunassa. Meillä on ollut uusi teltta tällä reissulla, Hilleberg Anjan 3. Siinä on ollut iso absidi ja täytyy todeta, että varsinkin noilla märillä keleillä se on ollut aivan loistavaa, että ei sitä tajunnut mitä puuttui ennen kuin semmoisen sai tähän käyttöön. Joo, se oli siinä entisessä nallossa oli aika pieni se absidi. Nyt on tullut kyllä käyttömukavuutta tuon myötä paljon lisää. Joo. Aikaisemmin meillä oli se tarppi erillisenä ja se sitten viritettiin jotenkin puitten väliin, mutta nyt se sitä ei ole tarvinnut ottaa mukaan edes, kun on noin hyvät tilat jo teltan puolesta. Muuta sitten varusteista, niin rinkat on tällä reissulla uudet molemmilla. Otettiin vähän tämmöiset kevyemmät Ospreyn rinkat kokeiluun ja ihan on toiminut. Toki nyt tavarat muutenkin vähän katsottiin, että mitä voisi pikkusen keventää, kun ajateltiin, että tämä on vähän raskaampi maasto. Ei ole mitään niin kuin aivan ultrakevyttä touhua tämä edelleenkään, mutta vähän ehkä järkeistettiin joitain asioita pois. Edelleen vissireissun jälkeen todettiin, että kyllä sitä vieläkin onnistuu keventää lisääkin. Että Joo. vähän pohtii noita varusten valintoja ja jättää jotain asioita jopa kokonaan pois, niin onnistuu se valtiminen sillä laillakin. Joo, muistiinpanoja on nyt paljon tullut tässä. Vaikka on pitkään tätä tehty, niin kyllä sitä aina jotain uutta oppii ja keksii. Kyllä. Aika omissa oloissa täällä on saanut olla, että jotain satunnaisia ihmisiä tullut vastaan välimatkan päässä muutaman kerran melojia. Ja oliko jotain backcraft-touhua taisi olla heillä ja Joo. sitten muutama repun kanssa kulkinut. Mutta muuten on kyllä ollut ihan omissa oloissa oloilua. Kyllä on ollut varsinkin tämä viimeinen päivä oikein. Yhdet tuli repun kanssa vastaan, mutta kaukaa nähtiin vaan heidät. Joo. Ei ollut oikein mitään muita poroja pelkästään. Reittivalinnat on ollut sille ihan onnistuneita, että vaikka tosiaan aika paljon tätä Vätsäriä varoitellaan, että kiveä löytyy, niin kyllähän tämä epätasasta maastoa on, mutta reitit oli tosiaan ihan siinä mielessä onnistuneita, että hyvä oli kulkea. Joo, kyllä. Omasta mielestäni pidän tätä, niin kuin jos hankalia maastoja miettii, niin jotain käsivarren tiettyjä paikkoja huomattavasti epämiellyttävämpinä, mitä täältä on löytänyt ollenkaan. Me tässä nyt vielä viimeinen päivällinen syödään ja aamulla leiri pakettiin ja viimeinen siirtymä autolle, niin seuraava reissua sitten miettimään talven aikana, että mitä ensi kesänä. Näin juuri.